Jukka. Hei, kultaseni. Mitäs meinaat? Plonks. Hyvä tyttö. Onkohan tää nyt ihan ok? Onkohan se? Terve, Jafar! Onko noin? Oot sä ihan varma? Rimpsessä on ihan oh my god! Kato tätä yhtä. Meni tänne. Aina. Se meni nukkumaan. Voi lapset. Vera, että oh yeah, namia. Njam. Mikä kannienkään? No Jul, mikä huudatuttaa? Enää.